No niin, hyvää päivää. Tuli hankittua tämmönen Wilfa Chill 12 Connected ilmastointilaite ja käyttökohde on tämmönen vajaan 84 kerrostaloasunto ja tämähän yksistään ei tietysti riitä semmoisen asunnon viilentämiseen sitten kesähelteellä, mutta tämä saattaa riittää pienemmän tilan viilentämiseen ja oikeastaan sitä varten mä tämän hankin. Ja tässä nyt sitten tarkoitus on vähän tätä katsoa, että miten tämä saadaan toimimaan tämmöiseen ei-kiinteään asennukseen, vaan aina silloin kesähelteellä käytössä ja miten se silloin toimii. Ja laite tässä sitten pakkauksesta auki purettuna. Onhan se varsin kookas. Sijoituspaikka tähän olohuoneen ikkunan viereen ja tuo länsisuunta, eli iltapäivän aurinko paistaa tuohon siinä kello 2 ja 8 välissä. Ja se tietysti tämä on niin kuin talon lämpimin kohta, mutta tähän nyt on tämä laite tarkoitus sitten laittaa. Isoin kysymysmerkki on, miten johtaa se lämmin poistoilma pois tästä tilasta. Ja tämän laitteen mukanahan tulee tällaiset tiivistelevyt, mitkä on tarkoitus laittaa kiinni tänne ikkunan pieliin. Mä en käytä tota tiivistelevyä, vaan mä aion laittaa tällaisen määrämittaan leikatun pleksin sinne ja tiivistää sen. Ja tää on oikeastaan se syy, minkä takia mä tätä hommaa tässä videoin ja kerron, miten tämä projekti tästä sitten onnistuu ja kuinka hyvin sen kuuman poistoilman saan ohjattua poiston pleksin kautta. Pleksin tilasin päijäthämäläisestä firmasta ja se valmistui parissa päivässä. Pleksin läpi ohjataan se kuuma poistoilma tällaisella putkella ja se putke halkaisija 150 milliä ja sitä varten tarvitaan tähän tämmönen reikäsaha. 152 milliä on tämä, jolla tehdään sitten reikä tuohon pleksiin ja reikäsahassa tämmönen osana tämä istukkakara, joka laitetaan kiinni porakoneeseen ja siitäpä sitten porataan läpi reikä tuohon pleksiin. Reikä saatu pleksiin ja sitten alkaa tämän pleksin sovittaminen tuohon rakoon. Ja tässähän on nyt sitten vielä tämä takaikkuna kiinni ja kun tätä pleksiä käyttää, niin tätä takaikkunaa ei voi silloin pitää. Eli mä joudun ottamaan sen irti. Eli aina silloin kun tuo pleksi on käytössä, niin tuota taimaista ikkunaa ei tässä voida pitää. Ja katsotaan kuinka paljon sitten joudutaan tiivistämään pleksin reunoja, että miten hyvin se tonne menee. No niin, nyt on oikeastaan se totuuden hetki sen suhteen, että kuinka hyvin tämä pleksi tänne istuu. Ja mä tarkoituksella teetätin tämän aika väljäksi. Se, että miten tämä toimii sitten kun kunnolla ulkoa käy tuuli, ehkä silloin kovimpaan helleaikaan ei välttämättä ole sitten niitä myrskyjä, tiedä häntä, mutta nyt esimerkiksi käy tuuli aika kovin ja kyllähän se tossa heiluu ja se ei tietenkään sitä saisi tehdä. Mä en tiedä, että voisiko tässä olla joku lisätuki paikallaan, mutta toisaalta tuolla ylhäältähän se on tuolla taustalla kiinni ja samaten tuolla noissa hahloissa, että ei se niinku siitä suoraan pois ole tulossa, mutta tiivistyshomma on seuraavaksi edessä. Pleksin tiivistykseen ajattelin käyttää tämmöistä monitoimitiivistettä ja solkumieriste-teippiä.
laittaen sitä tonne pleksin ulkopuolelle, ja oikeastaan varmaan pitää vähän kokeilla tässä, että kuinka paljon sitä sinne asetellaan, ja riippuu sitten tietysti, että miten hyvin se siellä tulee pysymään. Tiivistin nuo pleksireunat sillä ohuemmalla nauhalla ja kauttaaltaan vein ympäri. Enkä ole käyttänyt sitä paksumpaa vielä ollenkaan, ja tämän asettaminen tänne oli vähän vaivalloista. Se on aika jämäkästi siellä itse asiassa, että periaatteessa lisätiivistystä ei ehkä tarvi, mutta joku tuki täällä paikallaan on, koska tää liikkuu täällä kyllä, mutta nyt ei tää tiiviysasia ole enää varmaankaan niin iso kysymys, että mä luulen, että toi saa piisata, mutta tietenkinhän se siellä jämäkästi pitää pysyä paikallaan, ja toi reikä suhteessa tähän poistoputkeen on toki hieman iso, eli tää on vähän väliä tällä tavalla, ja jollain tavalla sitäkin voisi sitten, kun tää käyttöön tulee, niin vähän tiivistää, mutta ei toikaan niin kuin tunnu paljon tuossa vaivaavan, että pieni kerros voi jotain sinne väliin ehkä laittaa, mutta näyttää ainakin toistaiseksi ihan hyvältä, että se onkin sitten mielenkiintoista nähdä, miten tämä homma helteellä toimii, kuinka hyvin tämä Vekotin tässä nyt sitten hommansa hoitaa. No niin, nyt on kesän ensimmäinen lämmin päivä, ja nyt testataan sitten, miten tämä laite viilentää ja miten tämä viritelmä oikein mahtaa toimia, ja pistetään sitten laite päälle varmaankin tuosta nappulasta ja katsotaan, rupeako sieltä ainakin puhaltamaan kovasti, ja jos pistetään vähän pienemmälle lämpötilaa, mistä sitä asetetaan. Täytyy vielä opetella käyttää oikeita namiskuukkeleita ja katsoa, että mikä se on se todellinen moodi. Nyt on viilennysmoodi päällä, ja kyllä tää ihan selkeästi tässä, ainakin tässä vieressä viilentää ja kovasti hurisee. Katsotaan, miten lähtee toimimaan tämä Vekotin. No niin, vielä ei ole suuria helteitä saatu, semmoinen 26 astetta tässä on, ja kyllähän tää ihan miellyttävältä tuntuu tää viilennys, ja jää nähtäväksi sitten, että mitä tällä aikaan saa, kun lämpötila nousee jonnekin yli 30, mutta tähän vieressä kun on, niin siinähän tää vaikutus kyllä tuntuu, ja koko kämppää ei luonnollisestikaan tällä viileämmäksi saa, mutta ihan tässä vieressä kun on, niin tuntuu ihan mukavalta. Ja toi poistoputkiviritelmä ton pleksilasin läpikin tuntuu toimivan ihan mukavasti. Pleksi pysyy paikallaan täällä, ja vähän tää on tämmönen fuskaa, mutta sillä ei ole väliä, koska se on ihan jämäkästi siellä, ja tää putki läpi tossa tommonen tiivisteviritelmä, että lämmin ilma tämän putken kautta ulos, ja tietenkin tää tarvitsee korvausilmaa. Korvausilma tulee toisesta päästä taloa sitten, ja jonkinasteinen läpiveto tähän on sitten laitettu, mutta ainakin toistaiseksi tuntuu ihan hyvältä hankinnalta ja miellyttävä olla tässä vieressä.